Ja se on jälleen oikein iso lämmin terska teille kaikille. Mä olen TOVJM ja tervetuloa jälleen kerran Touhou-maratonin pariin panemassa saman tien tämän. Ja tänään vuorossa on aloittaa Touhou 10 Desires, joka onkin jo kolmanneksi viimeinen Danmaku-peli tässä meidän maratonissamme. Ja nyt voin sanoa, että nyt mennään siihen, niin sukelletaan sinne pimeään säkkiin näiden pelien ohella. Nimittäin tämä on se ensimmäinen peli, josta mulla ei oo pienintäkään haisuu, mitä tämä tarina pitää sisällä tai mikä tässä pelissä on edes idea. Mutta sen mä tiedän, että tämä tulee olemaan se normaali shoot-em-up. Eli siis ei mikään sequel, joten tämä meidän tulee vetää läpi. Joten sen pikemmittä puheitta tästä aloitellaan ja okei. On 4 hahmoa, josta vain yhdellä me ei olla tähän mennessä pelattu vielä kertaakaan. Se on mitään juumu. Joten meillä ei oo mitään muuta vaihtoehtoa kuin ottaa juumu, joten tästä lähtee. Tervetuloa. Okei. Uusia soundefektejä. Erittäin jännä. Ja mitä on tuo se tuo sininen scheisse, jota ne heittelee tähän? Aha, kappas! Jos joku ei huomannut, niin tuttua maisemaakin. Tämä mitä? Mitä tuossa tapahtui? Otinko mä hittiä jostain muka? Mä en nimittäin nähnyt. Mutta niin Underworld. Joo joo, tulita. Noin se räjähti. Aha, näitä pystyi niinku kerätä. Okei. Mä en oo mieti, että kuoleekohan noihin. Noin näytti vähän siltä, että noihin vois kuolla. Okei, siis focus modista tapahtuu tollanen, kun mä pidän fokusia, niin noin. Se voi ehkä käydä ihan järkeä, kun Jyy mulla on tää katanansa, niin sillähän niinku olettaisi, että sillä on jotain virkaa. Ihan hauska tommonen. Oi, melkein osuttiin. Ja jälleen kerran ei oo mitään haju, mitä tässä sanotaan, joten vähän skipataan tästä. Tätä täällä on muuten joo, onko tää? Joo. Tää on ensimmäinen kerta koko Touhoun historiassa. Taitaa, mä en oo varma, onko tää ainutkin kerta, kun niin finaalibossi on digriissattu ekan levelin bossiks. Siitä on niin paljon meemejä, miten siis toi Jujuko, silloin kun me mentiin tää läpi, toi on mun ehdottomasti yksi lemppari, ellei jopa lemppari, niin boss-taistelu. Ja sitten nyt siitä tehdään niin ekan levelin bossi. On kyllä semmonen digriis bossille, ettei mitään rajaa. Eikä todellakaan saa tee oikeutta tälle itse pelihahmolle tämän. No, mutta mennään tästä nyt tää eka leveli. Mä en muuten oo varma. Ollaanko me muuten vedetty tässä koko niin Touhou maratonin aikana yhtään ekaa leveliä ottamatta yhtään osumaa? Okei, toi ei pysty tuhota ilmeisesti noita luoteja. Ja on kyllä pakko sanoa, mä tykkään siitä niin Perfect Cherry Blossomin niin Jujukon temeestä enemmän kuin tästä. Ja joo, just noin. Menin sitten ottamaan siitäkin osuman. Jos me game overi saadaan nyt näin ekassa kentässä, niin what? Okei, perun kaikki puheeni. Yes.
Tää antaa meidän jatkaa samasta paikasta. Nyt mä rakastun tähän peliin juuri äsken uudestaan. Tää on yllät... Tää on... Vaikka tää on ekan levelin bossi, mä myönnän. Tää on ehkä ekaks bossiksi yllättävän hankala. Voitais kokeilla ihan, mitä tää meidän pommi tekee. Okei! Siinä oli vähän enemmän munaa kuin mä ootin. Nostan hattua, nyt on kyllä. Mekäläinen on innoissaan. Joo, ja koska tää Juhan on tää Jujuko, niin palvelija, niin tämähän oli tietenkin, ainakin tarinallisesti oletan, että tää oli vähän tämmönen ystävällisempi taistovelsis. Kuten Jujukostakin näkyy, se ei näytä yhtään rähjäältä näitä niinku yleensä. Joten tästä jatketaan taas seuraavaan kenttään. Meikäläinen tulee niinku aina niinku pitääkin, niin tulee lisäämään ne. Tekstityksen linkit. Että kaikki ymmärtää, että missä mennään. Mikäköhän paikka tämäkin sitten on? Mikäköhän tässä on edes idea tässä koko pelissä? Tämähän ainoa ehkä negatiivinen puoli. Mä en nyt yhtään tykkää tosta, että shiftistä tulee toi mikäli slice and dice and toi juttu. Tämä. Tosta mä en oikein tykkää, koska mistä shiftillä pitäisi voida olla vaan pelkkä shifti, että se vaan niinku slowaa ja pystyt mennä niin tarkemmin. Mistä sillä pitäisi olla vaan semmonen virka? Noin. Ja voi hyvänen aika! Miten mä nyt oon oikeesti ottanut noin paljon osumaa? Noi luodit lentää liikaa tohon taustaan nyt. Aa. Okei. Tekinkö toi tohon bossilla? Mä en nähä nyt äsken. Voi hyvänen aika, minä sanon sulle, että haista paska. Mä en näe, tekeekö toi tohon bossilla mä. Noi, nyt shiftis. Kyllä se tekee lämä. Okei. Siis kuluttaako toimeen mitään? Voiko tätä niin shifti-juttua tehdä loputtomiin? Jos voi, niin se on ehkä ihan hyvä. No niin, sieltä tulee. Todellakin jännä, pakko sanoa, että peli. Joo, tästä. Skippaillaan vähän. Onko se välivossa? Oli se pelkkä välivossa? Joo, se on niinku oikee kenttäkin bossa. Ja sillä on luuta. Onko se pölynyt sen Marisalta vai? Fuck I'm high! Ei vittu mikään ilme! ei vittu mikä tää. Meinas vähän lagata peli. Oli kyllä semmonen, että oispa kaljaa. Mennäs. Niin, tästähän pystyykin noin. Tää on nopea tämä Jumu, joka ei välttämättä oo ihan hyvä juttu, koska täällä tulee tehtyä tommosia hätiköityjä liikkeitä ihan liikaa. Okei.